Eli 55.19 on tuo vedon mitta. Olisikohan ollut Terolla vähän tuon toisen moottorin kanssa pikkasen ongelmia. Näytti siltä, että se ei ihan kunnolla lähtenyt siitä sitten mukaan. Seuraa siellä lähtövuorossa jo Fingerin Gossimannilla. Ryytä. Arvossa on 12-litrainen moottorin, 6-sylinterin diesel. Ja on tällä kaudella ollut ekassa kilpailussa kolmas viime sitten toisen kilpailussa hienosti kakkonen. Ja hienosti vetää nytkin, eli ensimmäinen täysvedo tähän luokkaan. Fingerin Gossimannilla hienosti huipuun. Nyt kannattaa niitä kurvia suljeta, kun siitä kätyri lähtee heti ruutta liikkeelle. Vedon mitta 95.04. Sillä mennään tässä vaiheessa kakkoseksi. Ja hienosti siinä kätyri vetää myös full pullin, eli tässä luokassa nähdään varmasti tänään myös sitten tuo full offi, kun kaksi kilpailijaa on jo vetänyt. Juha Huovanen ja Big Panther 93.80. Eli tämä on ensimmäinen kierros käyty, kolme kilpailijaa veti täyden veron, eli full pullin, ja kolmella on vielä mahdollisuus sitten toisella kierroksella. Terolla vähän samat ongelmat jatkuvan. Mitta 32.01 ja ensimmäisyys 93.80. Kierrosvedomitta 98.30. Eli vielä jäädään se vajaa pari metriä täydestä vedosta, ja näin kätyri on tämän päivän kilpailussa sitten neljäs. Niin lähdetään heti kuluttua sitten tuonne pulloppiin katsomaan, että kuka tässä luokassa voiton vie. Ossi oli oikein hyvällä fiiliksellä tuon ensimmäisen vedon jälkeen, joten toivottavasti nyt koneessa kantti kestää ja miehessä kantti kestää. Siellä Fingerin vetää
hienosti täyden veron myös tässä. Pullo on Fissari yrittää tuohon 110 metrin ajan ja fingerin. On tällä kaudella kyllä vetänyt erittäin hyvin ensimmäisessä kilpailussa. Kolmas Haaparve viimeksi kakkonen, niin olisiko tänään sitten tuloista se ykkössija. Ainakin vahvasti lähtee tämä pulloppi liikkeelle fingeringiltä. Ja laittaa vähän muillekin kilpailussa sitten haastetta. Jossi, mä vähän kattelin noita sun suupieliä ensimmäisen vedon jälkeen. Olit aika tyytyväinen suoritukseen, osasi ennakoida, että tuli aika kova veto. Tupla full pullo, aika mahtavaa. No niin, tämähän tuntuu niin hyvältä, että ei tätä osaa edes kuvitella. Nimenomaan, aivan mahtava harrastus tämä traktor pulling, eikö oo? On, tämä on parasta paikan päällä ja sitten myös täällä istuimella. Täällä se tuntuu kaikkiin parhaimmalle. No niin, ei muuta hyvää yleisöä. Voittaa tässä, eli Ossi Mannila fingeringillä ottaa tämän lievestuoreen kilpailun. Voitaan antaa Ossille oikein kunnon aplodit. Elikkä näin voittajana fingeringillä Ossi Mannila, kakkosena sitten Tatjanalla Tero Äräväinen ja kolmantena sitten Levis Power on tulossa aivan oikein. No toisella listalla on oikein hyvä. Ei vielä voittoa jaeta, kun siellä Levis Power tietysti tulossa. Kävi sama kuin siellä Tiinallakin, eli paperin toisella listalla. Normaalisti noita koneita on sen verran vähän, niin en katsonut ollenkaan listan kääntöpuolella. Siellä oli vielä yksi nimi, eli Levis Power. Todennäköisesti Levis Power sitten vetää tuonne päätyyn asti myös, jos yhtään vanhat merkit paikkansa pitää. Ja sitten lähtölupa, Levis Power. Hienosti lähdettiin liikkeelle, mutta sieltä kuului paksu. 69-79 oli Levis Powerin vedon mitta. Ja samalla tämän päivän tuossa tuot seuraat siis voittajana Ossi Mannila fingeringillä, kakkosena sitten Tatjanalla Tero Äräväinen 92-72 ja kolmantena Levis Powerilla Jari Pelkonen. 69-79, siinä siis kolmen kärki. Tahtuu. Jonkun verran tulee sieltä ainakin öljyä pihalle. Mikä on ensimmäinen arvio? Moottori rikki. Näin se vähän siltä kuulosti. Se tietää sitä, että olisi pikkujuttuja ennen kotikisaa. Niin, niitä on, jos kerätään. Pidetään peukkuja. Annetaan se kannustusaplodit. Tämä on motorsportti ja tämä on traktor pulling. Päivän mittaan tuossa puhuttu, että me ollaan tänään nähty tumppaus. Me ollaan kuultu löysäysääni. Me ollaan nähty aivan mahtavia pulpulleja. Me ollaan nähty tuplapulpulleja. Nyt me nähtiin sitten se moottorin rikko myös. Se on harmillinen, mutta nämä sankarit tietää, mistä lajissa on kysymys ja sormi ei mene suuhun, vaan todennäköisesti siellä jo päässä pyörii suunnitelmat, että missä järjestyksessä kone puretaan ja mitä siihen lähdetään tekemään ensi viikonlopun kisaan.